Jaha, täällä ollaan vielä pelissä. Juu, tässä on koitettu nousta viimeiset 2 tuntia, mutta ei tota miestä saa millään kiinni, saatiinko saa sitä paidan päälle. En tiedä, mitä tästä hommasta taas tänään tulee. Joo. No mitä sä antaisit sen paidan mulle, jos mä lähden? Laitan sä sen päälle vai? Niin, ei, kun jos mä häntä auttaisin. No, oikein hyvä idea. Pitäisikö sun mennä keittää meille tuota kupponen kahvia? Aamukahvit. Presidenttiä vai Kostarikkaa? Sä saat valita. Sä olet noin, sitä saa halvaa. No niin, se on hyvä. Huomenta, Antonio. No huomenta. Pitäisikö nousta ylös? Olis aamu. Aamu? Kyllä. Nousisitko ylös? Jaa. Joo. Mennään kattoo vähän millainen ilma siellä on. Missä? Pihalla. Jaa. Noustaan ylös ja me puetaan päälle. Otetaan vähän peittoa pois. Otetaan vaan. Sit saat nousta ylös. Käänny ensin tänne minuun päin, kyljelleen. Noi. Sit siitä ponnistat, kuule jalat yli tänne laidan ja ponnistat itses ylös. Just noi. Ui. Noi. Kato, hyvin meni. Jaahas, pistettäisikö sitten paitaa vähän päälle? Kahvikin on herronnut jo. Joo, kato, mennään kahville. Paitaa. Joo, sulla on tällainen hieno kauluspaita. Pistetään sitä vähän kuule kättä tänne ihan. On ja... se likainen. Oh, katos, kun on huomannut aikaa. No, pistetään se sitten suun tämän käyttökerran jälkeen. Sieltä justiinsa kättä sinne. Antoni on käyttänyt sitä paitaa jo vuoden putkeen. Noi, sitten täältä selän takaa tulee toinen hiha. Autaks mä vähän? Sä voit sieltä kuule auttaa varovasti. Antonio, saaks sä kättäs vähän? Ei kyyneen päin, anny se käsitän. Täältä. Eiks sä sitäkään osaa? No niin, katoa. Komiin ihan. Noi. Ei kravatti olis. Ei tainnut olla. Osaakos nää napit pistää kiinni? Täältä kun aloitetaan, mä näytän sulle. Meneekö se vähän ristiä? Ei voi mennä. Laitaa paita päälle. Tuo nappi seuraavaksi. Noin. Hienosti menee. Hyvä. Antoni on ennenkin napittanut. Nähtävästi. Näyttää onnistuva ihan hyvin. Millä menee, Antonio? Ja hyvin vai? Noin. Sitten voitais vähän pistää kenkää jalkaa. Tuliko laiska työtä tehdessä? Mitä? Ei mitään. Sitä vaan. Jeltä. Onks nää nyt turvalliset tossut tähän tilaan? Oh. Sitten mennään. Tää on minun. No niin, ne on ihan hyvät, joo. Mennään sitten kahville.